No niin, tänään on 30. päivä huhtikuuta. Kello näyttäisi olevan 16.30. Julistetaan johtoryhmän kokous avatuksi. Toisena pykälänä todetaan kokous laillisesti koolle kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi. Siirrytään kolmanteen pykälään. Ahaa, täällä olikin työsuojeluasioita. Miksi Rusina sai potkut vappuviikolla? Hän tuli töihin Turvoksissa ja Simaassa. Oliko kellään lisättävää? Jos ei, niin siirrytäänkin neljänteen pykälään. Se käsitteleekin kulttuuria. Miten kaupungin orkesteri viettää vappua? No ihan tuupassa. Olikos tähän kommentteja? Jos ei, niin siirrytään eteenpäin. Viidennessä pykälässä oli puhetta Joensuun brändistä. Mitä Joensuussa syödään vappuna? Miunkkeja. Siinäpä ne olivatkin. Julistan kokouksen päätetyksi ja vapun alkaneeksi. Ja nyt mennään syömään nakkeja ja juomaan simaa.